No hei. Nyt on Kirsi sitten 17. päivä lokakuuta ja lähdetään vähän retkelle. Joo, muistatko mikä päivä on? No, nyt kun muistutit, niin muistan meidän 30-vuotis hääpäivä. Hääpäivä. No joo, laitetaan Armakselle ne ohjat ja sitten mitä, kävellään tuolla metsässä? Joo, ohjas ajetaan takaa. Eli tavallaan ilman kärryjä mennä. On tosi kivaa. Me ollaan Armaksen kanssa sitä nyt tehty. Ja syynä on ihan se, että Armaksella on vasen takapuoli löysä. Niin. Ja että saadaan siihen sitä vahvistettua. Yritetään tehdä peruutuksia ylämäkeen. Ja liikunta auttaa siihen. Niin, ja semmoinen peruutukset ja sitten epätasoiset pohjat, just tämmöiset nousut ja laskut. Ja niitä kun ei kärryllä oikein pääse poluille, niin mennään sitten näin. Perästä joo. Kävellen. Tämä on niin kuin mukavampaa oikeastaan kuin taluttelu. Tulee myös samalla niin kuin vähän semmoista maasta käsiratkaisuista ohjelmassa. Joo. Armas on aika säyse ja nyt yhteistyökykyinen. Armashan on kiltti. Se on aina. Mennään toi mäki ylös tosta ensin ja tonne kalliolle ja sitten sieltä. Ei, siellä on metsään. Meidän talvikurpitsa, mikä pitää tänään ottaa talteen. Mennään kurpitsamaan ohi tosta. Katsotaan. Täällä on kurpitsat. Toivottavasti Armas ei tallaa niitä. Ei tallannut kurpitsaa. Joo, ja just tulee lentokone, kun pitäisi yrittää selostaa. Kallion reunaa. Meillä on täällä tämmönen polku, mistä aina mennään hevosten kanssa. Kävellään tai talutetaan. Meinaako liukastua vähän? Vähän jo. Täällä on kiva mennä puiden välissä, mutta mä aina itse eksyn tänne pusikkoon. Joo, tää on kiva reitti. Nyt on vähän kuivunutkin, kun niin ei ole satanut pari päivää, niin täällä oli niin märkää, mutta Armas osaa hyvin tän reitin. Osaa ulkoa, sä saat paljon ohjata, kun tietää. Niin. Kohta täällä on sitten lunta no niin. Tässä. Nehän lupas pakkasta jo tohon loppuviikosta. Oi. Tää on tämmönen hääpäivän retki. Niin on. Tää on mukava. Ja täällä on siis nää polut ja nää maisemat. Ne on niin hienoja. Voi. Täällä on kyllä siistiä. Pieni ylämäki. Ei ole paljon puita kaatunut, vaikka on myrskyä ollut. Armas on ihan selvästi valppaampi. Mä en ole rinnalla nyt. Ja sitten joutuu niinku tavallaan menemään yksin tätä polkua pitkin. Ja mä tulen perässä. Me täällä talutellaan. Nyt ollaan rinnalla. Nyt on selvästi, että se on mitä mä sanoisin. Joo. Ympäristöä. Eikä pysähdy kauhean paljon. Ai niin, siinä oli yksi puurunko polulla, mikä piti kiertää. Kyllä. Tästä on mennyt niin kuin keurasti. Sä voit kiertää tuolta paljon paljon. Aha, okei, sä lähdette sivupolulle. Joo. Mä olen tässä vielä. Mä oon täällä sivussa nyt vähän niin kuin valmiina. Aha. Sinne. Armas kääntyy. Niin, kääntymisharjoituksia. Niin ja sitten tavallaan joo. Niin peruutusta. Ja taas eteenpäin. Tämä on siinä mielessä mukavia nämä ohjasajot metsässä ja muutenkin. Kun tässä tulee myös se, että saa itse liikettä. Kyllä molemmat, poni sekä omistaja. No joo. Ja vasemmalle, hyvä. No hieno. Ja sitten vasemmalle. Hyvä, nämä on vaikeita paikkoja, että mistä mennään. Armas menee niin nöyrästi. Armas on kyllä. No kyllä se näkyy. Tänne kalliolle, missä on tää puro. Mennään katsomaan, onko siellä paljon vettä. Siinä on se. Puro ja koski, mikä tulee tuolta Kvarnträskin järvestä ja menee tuosta sitten alaspäin tuonne Karjaan jokeen ja aina sitten mereen tietysti.
tuolla on pellolla vielä yksi heinäsato kerätty, kun on noita valkoisia paaleja. Joko tiedät, minne päin mennä? Tiedän. No niin, mennäänpäs sinne synkkään metsään nyt täältä kalliolta. Täällä on sitten vähän pimeämpää. Vähän lentää. Noita kantarelliakin löytyy. Joo, sieniä on löytynyt tosi paljon. Ja, se on aika vihreä. Tuolla on vielä näitä kukkiovahvereita keräämättä. Niin joo, niitähän tulee koko ajan lisää vielä, jos ei tule kauheasti pakkasta. Mm. On tossa, hei, yksi puu on kaatunut tuolla. Ja. Vaikea toi puurungon ylittäminen äsken. Puurunkohan ei ole vaikea. Eli lätäkkö siinä. Joo. Seuraava vesihauta. Armas ei halua, että tassut kastuu. Ei, tassut on ihan kauhean. Nyt tulee uudet tassut kastuu. Yää märkää. Ne löysi sivulta tuommoisen reitin. Hyvä. Kyllä. Mutta on kyllä väliin. Vähän se pelkää noita lätäköitä. No, se on hyvää koulutusta pikkuiselle. Nyt tulee taas tulvalammikko. Pitääkö kiertää? Ai te löysitte kiertoreitin. Että ei tarvi mennä tohon. Tuollakin olisi aika paljon lammikkoa. No nyt tullaan aukiolle. Aika paljon pitää mennä tätä puitten välistä. Nyt. Armas ottaa ihan oman reitin. Ai, Armas on nyt 4-vuotias. Hienosti paistaa auringonlasku tuohon noihin puunlehtiin tuossa. Peruutusharjoitus. Hyvin se pakittaa. Ja sitten eteenpäin. Se on Kirsi viikon päästä varmaan, kun säädetään kellot taas talviaikaa. Sitten on 1 tunti lyhyempi yö. Kesäänpäin aina. Vieläks te harjoittelette peruuttamista? Eikö pidempi yö? Ai niin, pidempi, kun kelloja siirretään takaspäin. Totta. Armas menee. Toi on nyt hienon näköinen toi pelto, kun se on ihan tämmönen vihreä. Ja toi talo tuolla. Uusi harjoitus. Armas tekee vähän siksakkia tai kääntyylee. Riittääkö tien leveys tälle? Kyllä se joo. Vähän aina toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan. Se vaan rupeaa minua seuraamaan. Mieluummin. Se pitäisi seurata sun ohjausta eikä minua. No kyllä se joo. Vetelet vaan naruista, niin siinähän se tulee. Kato, kun menee nöyrästi. Ihan niin kuin kuuntelee ohjausta. Ja tässä risteyksessä joku harjoitus. Ajatko ympyrää? On siinä mun sisäpuolella sitten. Joo. Tulee varmaan traktori taas kohta. Ja siinä juoksee vähän ympyrää. Ja vielä ympyrää juokstaan tässä. Heti kun tuli tien leveys, niin pääsee juoksemaan ympyrää. Ja vielä vähän ympyräjuoksua. Armas saa liikuntaa. Onpas nyt vilkasta, kun menee lentokoneita ja traktoreita. Taas se peruuttaa. Palkinnon. Onko palkinto?
Kirsi, minäkin voisin ottaa palkinnon. Mulla on tämmönen lakupussi. No niin. Ei kerrota Armakselle, eikä sinulle. Oi hienosti. Hyvä. Ai sä peruutat mun luokse uudelle. Voi, miten hienosti. Siellä se on. Maistuuko näkkäri? Aha, Armas reipastui. Vähän se kattelee sitä ruohoa. Ei, ohjaappas nyt. No nyt se juoksee. Ja emäntä juoksee. Alamäessä nyt aina menee hyvin, mutta ylämäessä se hyytyy. Aurinko laskee ihan kohta. No niin, tämän pidemmälle ei nyt mennä. Miten meni? No, meni ihan kivasti. Tavattiin paljon autoilijoita ja pysähtivät. Ja nyt haluaa... No niin, selvä se. Niin mukavastihan tämä meni. Joo. Mitä matka tehtiin. Ja... Niin joo, nyt on tullut paljon askeleita. On tullut. Lähdetään kotiin päin. Katsotaan paljon, kun mulla on askeleet täällä. Nyt nähdään, kato kun... Ai niin, kun se nyt mittaa. Niin... Mulla on 8892. No niin, suurin osa tullut tällä reissulla. Mm, joo. Hyvä, ja vielä kotiin vielä pari tuhatta. Tulee joo. Vielä varmaan pari tuhatta. Joo, no lähdetään kotiin. Lähdetään.